Volkswagen All-Star-erikoismallisto on täällä. Suosikkimallit ovat huippuvarusteltuja, täynnä upeita yksityiskohtia. Löydä omasi seitsemästä valovoimaisesta All-Star-erikoismallista. Volkswagen. Jääkarhupelaaja numero 21, Kari Mattila. Jääkarhun toinen maali, tasoitus kahteen maalin tekijänä 21, Kari Mattila, syöttäjä. Ja mennäänpä sitten suoraan tähän lauantain 9. päivän kotipeliin. Silloin vastaan luistelee Kuusamon Pallokarhut. Sinä olet pitkäaikainen jääkiekkoilija tuolta Kossista asti ja myös Kuusamo on tuttu sitä kautta, mutta miten tämä nykyinen Kuusamon joukkue sinun kannaltasi katsottuna on? No kyllähän se on vaarallinen porukka aina, vaikka vähän heikommin nyt on niillä tämä laukaus tässä mennyt, mutta kyllä se on vaarallinen porukka ja niitä vastaan pitää aina olla hereillä. Siellä on taitavia kavereita kumminkin, niin pitää olla hereillä hyökkäyksessä ja puolustuspäässä molemmissa. Eli tarkkana mennään myöskin siihen peliin. Kyllä, ehdottomasti. Niin kuin joka peliin muuhun. Ei muuta kuin tsemppiä koko joukkueelle ja kiitos. Kiitoksia.